Mega. Mitä? No ne kiimalainen saatana. Terve! Mitä vittua? Mitä? En minä tiedä itsekään mitä vittua tässä on. Haulikolla, kulma, lops. En minä tiedä. Mikä kesu? Kumeilla on lupa ampua. Me vaan jos tarvii. Pärjäätteeks sitä siellä vai tarviiko? Voi helvetti, se losautti ihan vierestä sitä. Mitä vittu on se pitkälle? Mä ymmärrän. Se yhtäkkiä nyt kiimalainen tuli ottaa haltuun mua tähän ja sit se, mä en tiedä mistä helvetissä se hyökkäs sen haulikon kanssa. Losautti suoraan sitä. Ihan surutta, ei sanonut mitään vai? En tiedä mitä se on. Siinä on pitkälle ne turpo tän varmaan itse pakannut nekin. Kun siinä oli joku toinenkin kaveri. Ai vittu. Kuuleksää? Joo, kuule kyllä. Tehdään semmonen homma, mä paketoitti sinuun aikamoisesti. Haulikolla sinuun losautettu, haule jo vähän siellä ja täällä. Haulikolla? Sillä mä nyt väittäisin, kun on niin monta pientä reikää, enkä nyt puhu sinun kusireijästä, enkä persireijästä. Ai helvetti. Ties sen tarkemmin mitä on tapahtunut, minä tulin paikalle vaan hoittelemaan sinne. Ite monta on, joku ne hauli on mennyt noista sinun liiveistä ja muuten läpi. Mennään tohon, hyppään tohon kyytiin, mennään sairaalalle. Se on vähän puhtaampi ympäristö, noukki minun pinseteen, niin vittuu sieltä tässä. Joo, se on hyvä. Joo. Ihan rauhittu, no, siellä takaa kenkiä. Juu. Joo. Ota tosta kortti takaisin ja poistu tästä lähietäisyydeltä ihan oman turvallisuuden vuoksi. Kyllä. Noni. Se ei oo kyllä takaa penkki. No, antaa. Siinä nyt sitten kun... Niin se on saanut sitä piston. Mitä helvettiä, minä kattelin, että haulikolla on saatu. Ihan pelkkä. No toinen tätä haumeja ainakin se tavan. Mä en tiedä mitään kaikkea sieltä on sitten. Tuo kolmas saattaa olla kyllä, tai siis niin. Tosake, saattaa olla kolmas nänni tuo yksi, se ei oo vaattomasti haukka. Tuolla mä näen ja kuule omia nekin, mutta se nyt ei ois ensimmäinen, vaikka viimeinen kerta. Mitä helvettiä sä tulit pistolinkaan siihen sovimaan? Mitäkö? No sinä. Ikinä en oo pistolin kanssa missään soinu. Mä en ymmärrä miksi sä siihen edes tulit, herran jesta sentään. Ja nyt jos pitää paikkaansa kuka sua ampunut, niin mä oon hyvin ihme. Hyvin paljon ihmettä, mitä sä autoit. On se tilanne, mennään kakkoseen. Erittäin. Mä vedän noin oven lukkoon varmuun. Joo. Elikkä tähän näin mennään. Nyt pötköttämään siihen. Ja paita ja liivit no, ja minä arvasin sillä korsetit ja kaikki pois ennen kuin käyt makkaa siihen.
vaikka. Onko se noin paha? On, se on kyllä. Onko sulla viimeisiä toivoja? Oho, ai tässä kohti kun ne pitää lukkeen. No pippuri, pihvi. Pippuri kastikkeessa. Valkosipuli perunoilla. Eikö mä tarkoitin testamenttia päivityksiä? En mä nyt ala vittu sulle mitään takeawayta tilaamaan. Me ajattelin, että siinä on joku semmonen viimeinen toivomus. Viimeinen ateria. Vielä nappaa tuolta vähän pinsettiä sun muuta haavahoitosettiä, kuulen. Joo, niin. Aloitetaanpa tosta. Mä vähän ensin puhudistele, suottaapa kylmältä tuntua ja kirvelle. Juu, eipä siinä. Riittää vähän, oho, Oi, vittu kiva. Kiitos vaan tästäkin vittu kokemuksesta. Ohtappa mä vähän sitten. Joo, tossa on noin matala pinsetit tästä. Ei tuo kauhean syvällä tosta vähän sille. Ai vittu. Noi ei oo kauhean syvä. Haluuks sä nämä muistoa johonkin kippoon? No ei sinällään te muistoa, mulla on kasvilla kipossa ihan vittu ihan pitusti jo, että. Vitte, tuo on sinun vattaliha, tai anteeksi korjaan, missä pitäis olla vattaliha-aksetti. No aista sinä vittu, saadaan laskikana. Toiselta puolelta. Joo, tuolle pikku mekki putsataan. On ei olla ikka pahoja. Saatko sä käännyttyä sellään, tai itse asiassa jos vaikka nouset sieltä ihan poijes ja ot... Ja mitä? Vaikka tukke, niin nouse ylös, jos pystyt olemaan seisalla, että sulla on hyvä olo. Ota tukkeen vaikka tuosta pöydän vierestä, eikä ole nyt mikään stepsister-meininki, vaan katsotaan nää täältä selästä, että onko täällä niitä hauleja. Tuossa opi, vähän nipistää taas. No ei justi, se tuntuu vähän nipistävän, juu. Toinen on vähän kofin, niin mä puristan sen sormilla tosta. Pyhitäis vähän puhtaaks pikku haavalla. Vai sulaastari ei tarvitse mitään isoa. Sitten käännäpä vielä kuule etupuoli tänne. Ja itseasiassa käy makkaamaan tohon, niin katootaan vielä. Yks sulla vähän syvemmällä. Noi. Tois aika pitkälti kaikki kunnossa, niin voit kuule nousta sieltä ja tota... No ne reikäiset liivit voit laittaa päälle takaas. Niitä on täytyy tohon johonkin. Ai. Ai. Eikös me sitten mennä? Ampuu jotain tukaa siementä kyllä sit. Otellaanpa sitten vähän sen. Niin mikä siinä nyt oli, ollut kerroppa nyt minullekin? Ai, mikä? Mikä keissi siinä oli ollut hyvänä aikaa? Kaikki ampuu kaikkia ja siellä ammutaan, täällä ammutaan, tuolla ei, ammutaan ja... Tiedä, kun... Sitten minä tulen sinne ja sulla on kolmas nänni ja sitten lau... Minäkin olen... No minä puhuin jonkun saatana terroristin kanssa jostain vitun pommien kassauksesta ja me yritin sitä puhua ympärille, että nyt kannata mitään pommia lähteä kassailemaan ja muuta kaikkea tämmöistä. Ja sitten minä muistan, kun minä lähdettiin ajamaan sitä kohti, kun se viimeisen puhelu oli, että se on jossain liikennepyssäytyksessä. No, mutta sinä olit jonkun pistooli kanssakin siinä rehaan. En kai senttä. Sä nyt ymmärrät, että kaiken tämän takia niin minun täytyy tutkia vähän sinua taas. No tutki poikke. Mä tiedän, että täällä sanotaan pikku mustaks, mutta tota... Ei jumala vitu. Mitä? Miksi sinulla on täällä? Mikä? Pikku musta. Enkä tarkoita nyt sinun pelissä. Piltoko? Mikä vitun takia... Satisfyeri! ...oli tälle. Anustappi.
Miksi sinulla on tämä ei jumala. Ammuiks sä tällä? En oo ampunut millään! En ole ampunut yhtään millään. Tiedätkö sä, Kiimola, nyt aletaan olemaan semmoisia pisteessä. Mä kuulen radiossa semmosia asioita, että edes sinä et tuhannen turpa täynnä kuu. Siis minä en edes tuhannen turpa täynnä. Aata, mä otan puhelimen pois. Joo, niin. Vittu, kun tää soi koko... Voinko me sanoa kaverille, että ei soittele? No sanoo, että sä nyt pitää sen isompaa ottuloossa. No niin, hyvä. Mä nyt muodon vuoksi, koska sulla löytyi tuliase, niin pistä sulle käsiraudun. Elää laita, elää vittu. Varovasti laitan, että ei oo mitenkään seksuaalista. Sitten vähän lähetään tänne eteenpäin. Ois voinu ees panttaa sen verran, että kuupalaisen osin sanu huulleen vittu. Tää, sä ja sun kuulet. Minä ja kuupalaiset. Oli tota se toinen. Kato! 5-2! Pitää vanha kyrpä! Ai niin, anteeks, sori. Meidän piti molempien puolin kunnioittaa toisen tämmönen päivää. No. Niin. Onks tää jonkun muun vähän kränää, että tulee luodista? No taas tää menee. Johtusko siitä, että ootte etelässä? No ei. En mitäs tähän voi sanoa vittu sitä halkkeja taas. Puolen vuoden farssissa meillä teille jutteli, jotta... Ai jaa, no mulle juteltiin äsken vastapuolelta. Juteltiko? Vastapuolelta? Juteltiko siltä vastapuolelta, jotta... Mikä... Mitä helvettiä? Saanko vastapuolta väittää nyt vasikaksi nyt, kun ne mitä on vittu... Juu, väitän vaan. Mitä helvettiä Tapani Pitkälehto teki teidän kanssa? Kuka se on? Kuka se on? No se kaveri, joka oli haulikonkaa siinä sun vieressä. Siis... Karvallakin kosteeko? Juu. En minä tiedä, kai se on ollut meidän... Oliko hänet pakotettu siihen? Olisiko se ollut meidän kanssa vaan veittämässä iltta? Nonne. Juu, ei hän ole pakotettu siihen. Kiimalainen sanoi, että viettämässä iltaa heidän kanssa. Niin, että ihan isänteen iltaan lähdette viettämään. No en mitään sano, että... Niin voi tuomita siitä virkaannon varkaudesta ja virkaannon... No mitä helvittiä? Mä kyllä kuulen kaiken, mitä tuo puhuu, vaikka tuo menee oikeasti. Et kuule yhtään. Kyllä kuulen hyvin. Hyvin kuulun. Korvissa tinnittää vielä. Kiimalaiselle virkahenkilön... Ei se me vapauden ristus kyllä tollanen... Mitä vittu? Mitä minä mukaan on tehnyt ees? Takavarikoin häneltä. Herranjesta. Persevaossa oli... Persevaossa oli pikku musta piilossa. Niin mitä tulin? Minne tulin? Kehen tulin? Siinä tota... Syklone. Oli sininen niin. Syklone. Minä olin ottamassa henkilöä sit kiinni. Te kurvaatte niin. Autolla siihen, hyppäätte aseitten kanssa. Niin. Osoitatte meidät pistoolilla. Elikkä virkahenkilö uhkaaminen. En minä osoittanut yhtä kettä pitille missään kotiin. Etkö osoittanut? En oo osoittanut. Kyllä, mä luulen, en varmasti ole kyllä osoittanut. Niin, että sä tuut pistoolikädessä ihan muuten vaan siihen. Mä koin tilanteen kovin uhkaavaksi siltikin. En minä oo osoittanut. En niin varmasti ole kyllä osoittanut yhtä vittu kettä. Viimeinen niin. Muistikuva, mitä mulla on, niin mulla on jotain rauttaa käessä. Mä kävelen jotain konstaapelia kohti ja sitten pimeen. Ja en ole osoittanut vittu yhtä missä. Sä kävelet. Tällä kertaa en edes kuseta edes yhtä mitään. Niin. Kato, siinä kohtaa, kun sä kävelet aseen kanssa kaupungilla. Niin. Poliisi suorittaa virkatehtävää. Sä tuut häiritsee sitä virkatehtävää aseistautuneena. Niin. Aseistautuneena. Ja minut silloin on ilmeisesti aamottu siihen kotiin. Aivan oikein. No niin. Ja mä koen silloin sen tilanteen erittäin uhkaavana. Niin kun näet, mä nostin kädet siinä ylös. Teitä oli useampi siinä. No en mie ole nähnyt sitä, että ootko sinä nostanut. Mie muistan sen vaan, että minä muistan, että se viimeinen muistikuva, mikä mulla on, niin on se, että minä kävelen metallikalikan kädessä jotakin kohti, ja se on siinä.
Niin, kun mä tiedän sen kuitenkin, että ne oli sun ystäviä, niin kuin kerroit äijien iltaa olitte pitämässä, niin... En itse asiassa kerronut, että me ollaan alle äijien iltaa. Itse asiassa kyllä kerroit. Kyllä sä vähän niin kerroit kyllä. En me mitään kerroit, kun te itse sanotte sen. No. Sä et käyttänyt sanaa äijien ilta, mutta sä käytit viettämässä iltaa teidän kanssanne, niin... Tähän on sama. Niin. Ihan eli... jos sanotaan rehellisesti, niin me oon vuorittanut tän illan koko ajan vittu vuorittaa este, että on terroristi jysäyttämässä pommi jossa. Tiedätkö sä, että nämä sun terroristijutut ja muu, niin nämä on niin nähty, että... Niin onkin. Sitä minä vastapuolellekin sanoin, että nämä terroristihommat on niin nähty, että niillä ei ole semmoista pommia, kun ne ei osannut edes kertoa mulle vittu, että mitä pommiin tarvittaa. Niin. Niin. Mutta tämä on hyvin, tossa, hyvin lievä. Siekkä, kun et tuossa mulle kerrottaa sitä, että mitä pommia tarvitaan. En osaakaan. Hei, katukka, kuuntele, kun sulle puhuu. No niin, minä just yritin teille vittu selittää, että minä vittu yritin ehkä sitä vittu terroriteon tuossa. Sut tullaan joka tapauksessa ottaa kiinni laittomasta ampuma-aseesta. No kyllä minä sen tiedän. Mutta sulle tullaan antamaan lievin mahdollinen tuomio tästä... uhkauksesta, virkahenkilön uhkaamisesta. En minä ole uhannut missään kotiin virkahenkilöä. Kyllä sä oot siinä kohtaa uhannut, jos sä pistoolikädessä kävelet virkahenkilöä kohti. Sun ei tarvi osoittaa, mutta siinä kohtaa minä koen tilanteen uhkaavaksi. Sulla on tappavaa voimaa tarvittaessa käyttävä väline kädessä. Kävelet virkahenkilöä kohti, niin se on siinä hetkellä virkahenkilön uhkaamista. Sanot sä mitä tahansa. Mutta tää on hyvin lievä. Tällä kertaa tämä systeemi sulle. Mä voisin keksiä kyllä tosta kovempaakin. Lähdetään asemalle. Niin, niin. Fuck yeah, let's go. 8-9 lyönnys se karbiinikontti. Laitan omaa konttiin. Laitan, mä varastin jo sun tyhän sen. No sitten ollaankin. Meppä tähän. No kumpaa kyllä noin. No tassi näis. Täytyy sanoa, että kyllä jos viimeinen ihminen, ketä mä uskovaan, jos olisi ajatellut, niin se oli kumpa sinä. Minä olen tänne ollut pastorihommissakin, kun elää yhtä nyt siinä. Voit. Elää yhtä. Mä tiedän. Sanotaan sen verran, että kyllä mä tiedän, että sä niinku oot kova tulemaan, mutta en mä oo ajatellut, että uskoa tulemaan. Mistä sinä tiedät minun tulemisista, että onko me kova tulemaan vai eikä ootte kova tulemaan? Pikkulinnut laulanut ja näitä nyt okei, se on, no niin, joo. Itte myötä auki. Itte. Toi oli. Eli tosiaan virkahenkilön murhayritys. Sä käänsit äsken tuo kaljus sillä lailla, että aurinkosäteet heijastu minua päin. Koitit sokaista. Ja menetään. Toitte! Siis mitä? Mitä sä... No niin, saatana mit, tonttu nyt. Mitä? Saanko mä äskenen niinku uudelleen niinku toistona? No saatko tulee tänne näin? Että mitä, että... Virkahenkilön murhan yritys, käänsit kaljusi nousevaa aurinkoa vasten, yritit sokaista minua polttaa silmäni, mihin olisin todennäköisesti kuollut. Haistapa perse! Enkä sano, että haista edes vittua. Haistapa perse! Tässä me puhuttiin tästä toisiin kunnioittavasta käytöksestä. No jos toinen sanoo, että minä yritin virkahenkilön murhayrityksen tehdä sua kaasta kaljulla, niin vittu se näkökyvyn ja muuta kaikkea. Sitä, tässä puhuttiin siitä kunnioituksesta, että jos minua syytetään jostain virkahenkilön murhayrityksen, että minun kalju sokaisee jonkun jossain, niin... Haistapa perse! On niin perse, meppä haistele persettä tonne pöntölle vaikka, tuppa, mutta... Tuppa perse kakkoseen. Tuo oli houkutteleva tarjous.
Ja sitten taputellaan vielä ylimääräiset tuotteet sieltä. Jumalauta. Alkoholia emme voi jättää. No ylläree. Vittu. Joo, otapa. No älä nyt vittu mitään kahvia juo sinne. Tai itsensä juopa vaan. Voidaanko sä tähän silleen, että otat yhdet kahvikupit ja sikaarit tuohon tähän väliin? Olisiko se hyvä? Itse asiassa... No ei sulla nyt monta asiaa. Mä menen vähän tuohon etuovelle ottelen. Joo. Onks tää nyt, kun sulla oli kahvia tuolta, pikakahvia tuolla, mistä mä join yhden kupin äsken? Joit sinä vittu sai... minun kahvia! Eikö siis sen, mutta jos olisin juonut, niin olisivatko nämä pussukat täällä makeutusainetta siihen kahviin? No kyllä vittu... Hetkinen hei. Ei vittu! Elikkä eivät olleet ilmeisesti. No vittu, ei ne oo... Siis, joo, no jos haluat se tähän semmoisen rehellisen... Kai sä ymmärtät, jos sä haluat, on, niin se olis voinut, haluat sen semmoisen rehellisen uskottavan vastaus. Et sinä et usko kuitenkaan, mutta minä voin sulle tämän kerran. No, ei voi tietää ennen kuin sä... Olin ehkä tänä iltana semmoisessa bileissä, jossa mulle käytännössä laitettiin noita, että otahan sinäkin viivat. Ja rehellisesti jos sanon, niin olin bileessä ja minä en edes tiennyt, että mulla on tommosia taskussa. Joo, kiimalaisen Allu on täällä putkassa. Morjesta vaan kaikille, juu. Tosiaan ei tarvi noin monta konstaapellia ehkä vettä tänne. Tota ei oo niinkään iso määrä tossa noista. En ihan oikeasti, tuo on ihan tällä kertaa rehellinen vastaus. Vittu! No ei tiedä, en sinä tiedä, ja kolme konnaria ja yksi on pihalla ja vahtimassa. En tiedä onko vai ei, mutta sen verran pieni määrä, että pystyn ihan uskota. Sytkärit ja mikä vitu takia sulla on joku 114 sytkäriä. Täh? No ei tietysti minulle kuulu, jos 14 sytkäriä. Kohteen. No ainakin sen verran oli. No kuitenkin ei sinulla, useampi kuitenkin. Häh? Onko? No ei enää ole, kun ne on nyt mulla, kun mä otin ne pois. Kai se mun tulee sen verran, että me saa kuupata sytytettyä. No tietenkään, ei täällä saa tupakoida, valtiolaitos. Kuupala ei saa pitää, muuten meillä ei ole mitään ongelmaa eikä mitään asioita. Oi jumala. Minkä nyt tämä kerran oot ollut kekkereissä? Joo, kyllä mäkin olen joskus nuorempana ollut kekkereissä ja niin päin pois. Noista ei nyt pitää se ekstra ja sanoit ihan suoraan minun puolestani ihan fine. Mutta nämä muut, niin niistä tulee sanoa omista. Mistä muusta? Joo, kyllä se niin on, että mitä pienempi muna, se isompi tuomio. Eli tässä tulee maksimit. Noni, ylläre. No, ai perhana, niin kuinka kauan sä oot sinut? Otapa minä apainu, anteeksi. Ihan vitun kauan. Kolmiseen 10 tuntia saat siellä miettiä tekoosi. Ylläree. Älä jumalauta mulle huudamaallisi yhteistyökykyisyydestä. Vittuko vaikea sana ja varmaan kaikki muukin meistä voinut antaa vähemmänkin, mutta ei me. Ei en oo tullit san... Sitten kun ne kaverit tulee hakkeen, ei vittu sinäkin, minkä takia kaikki ottaa tuo yläosaa poikkeen tuon? Tän takia. Kyllä. Niin mitä, kun kaverit kun tulee hakkeen, niin... Se on auki toisella välineellä koko ajan kereen. Niin mitä sitten? Niin, jätitkö lauseen kesken ikävästi? Jaha, no ei sitten.
Eikö puhu vaan, katsoko, minä... Kuulitti tarkista. Joo, selvä. Tarkistelepa poikke. Hei, nyt käyttänyt siellä tai aletaan tarkistaa sinun suoltasi, mitä sulla sille. No mitä mä kerroit siellä kuulustelussa? Kaiken sinusta. Nyt poliisit tietävät kaiken sinusta. Kyllä, Reija. Mietin kohta vittu kaiken sinusta. Sinun anusaukkoa myöten. Mitä vittua? Joo. Kyllä. Oikein se mitä se puhuu. Se vihjas raiskaavansa. Kyllä. Ihan vittu varmasti vittu raiskaa sinut. Joo, miepäs tuun kohta sinne huhtana kuule, että vittu se tiiät. Sä oot kyllä sellin tällä paljon, kun mä oon tänne sisään. Kävele vähän sisse. Okei, varmaan sitten. Tiedät se huhtana, mikä tässä on niin mukavaa? Mikä? Se, että mulla on tuolla kaverita ulkopuolella oottamassa ja sulla ei oo oottamassa ja minä pääsen tästä kohta poikkeen. Niin se on ihan varma, että me tullaan sieltä hakemaan, ei sinun tarvii kun kotomi jo istuu. Sinun pitää oikeasti vapauttaa minut. Niin minä vapautankin, se on ihan... Tänin kerta kun sä hommaat mut kuseen oikeesti. Tästä tulee hauska ilta. Tänin kerta kun sä hommaat mut kuseen. Juu. Kuka se nyt on vasikka? Kuka se nyt on Huhtala vasikka? Tää? Kuka se on vasikka? Mitäs te sen kävit sellainen kuulustelukopissa juttelemassa oikein, tää? Ei mä oon vasikoinut yhtään mitään. Mitä mä en olisi voinut vasikoida? No niin, sitä minäkin vähän mietin. Kaiken! Niin justiinsa, juu. Hymy hyyttyy kohta. Vittu, kaikki viiä pois. En mä vasikoinut yhtään mitään. Kiimalla se allu, ei mä oon vittu näyttäkään samaan putkotiloihin, vittu, kun nää pelkää. Pitun nössöt. Yes, follow me. Ottoi. Oo. Päin sulle vähän tavaraa. Tuu. Tommoset. Joo. Tommoset. Tommoset. Oh, näitä mulla olikin. Olikin jo. Joo. No. Oh, no se vaan oikeastaan ei. Tommoset. Yli. Mennään kahdella eri autoa. Joo. Ja let's go. Mennäänkö menen ottaa niitä sinisiä vai? Joo. Itse asiassa mene sinä tolla. Me otan tää nimiä tuohon paleton tallille ja me otan sitä autoja. Mene sinä semmonen juoppo karvalakki päässä. Niitä mun monta karvalakki kaveria on. Ja se on niinku meidän kavereita. Mutta ne... Voi Janne nimi. Ei oo Janne nimi. Joo, elikkä Keskimaan putkalla ei oo joku hakele.
Ja katso se villaputka. Joo. Elikkä villa on se putka, niin se. Se on parempi morjens. Tuntuu, että ne on kyllä vankilassa. Okei. Me ei mietin sitä keskimään putkakin, että olisiko se voinut olla Huhtalo. Mikähän Huhtalon suku etunimi oli? Mikä Huhtalan etunimi oli? Janne. Koitti. Mikä keskimässä oli kuka? Joku Janne. Käy hakemassa se pois, se on vittu Huhtala. Aseella uhata, se on vihollinen. Aha. No, käydään. Tuot sen mulle käsiraavossa tänne jonnekin. Joo, en mä kyllä sukunimen. No mä kysyn vielä sukunimen. No ihan saatana sama, mutta ota se kuitenkin kyytti, ei sillä monttaa. Varmistin, että sinne ei poliisia tullut sitä murtohälytyksestä juttu. Ei oo vielä. Moi. Siinä on muutama. Kiitos paljon. Ei. Vittu kun nuo... Siis ei mitään järkeä, mitä nuo kansalaiset vittu ajaa. Poikittain tullaan vittu motariin ette. Hä? Minnekin se ajat ole minna? Hä? Miten me saatan hiiriohjauksen? Mulla on joku hiiriohjaus. Tää, mitä vittua tapahtuu? Me ei paina mitään nappia. Siis me ei paina mitään. Me ei paina mitään. Niin vittu. No niin hyvä. Vee se jemma. Mie en painannu mitään! Mie en painannu mitään! En yhtään vittu mitään nappii. Viestintä kepsi. Yläkerran omanainen saa pitää täällä kerran. Allu, mihin sä oot? Joku auto tuli tänne ainakin nyt. Jaa, se on minun. No, no tota, ainakin Nikantari oli putkassa samaan aikalaan meikäläisen kanssa. Oo, täältä tulee tänne. Joo. Morjesta. No morjes. Lupas mulle jo 150 keinoa. Että päästään siihen. Aika hyvin. Me on aika monen houri, niin vittu, että me saan tuota omaa auto, niin matkustajan oven auto, mutta... Siitä kuule pyö auki ja... Nouse vaan. Autosta nouse. Oi. Nätisti käy. Tiedätkö mitä tää kysyy multa? Sitä on, että luuleeko mä olevani joku maailman valtias tai jotain? Luuletsi. Luuletsi olevas maailman valtias. Täh? Sanoit, että sä, juurihan sä sanoit, että te ootte. Anni sinä et luule, vaan sinä tiedät, niinkö? Niin justi. Mitä vittu sinä nyt oikein länkytät siinä? Mitä? Sano nyt vittu suoraan, mitä sinä nyt sinä vittu? Minkä takia sinä tulit pyssyttelemään sinne? Vittu oli sinua tulossa ihan rehellisesti sanottuna seiffaamaan vittu niiltä polliseilta. Joo, että... kuka sinut ammu? Ei, sanoppa mulle se. No kun minä en sinua ampun. No niin, joku varmaan teikäläisistä. Niin, sitä mä kiepäilen. Sininen Centorno, kuka kuljettaa? Niin. Sitä ajaa ihan selvästi Nikander.
Ai niin, et se oli Nikke, kuka minut ampui sitten. Me tuli sinun seiffaamaan poliisilta, kun sinä sanoit mulle, että sä oot poliisien liikennepysäytykseen. Meikäläinen tulee seiffaamaan, niin me on kuulemma sanonut jotta patia jonnekin perperiin. Oot sanonut, joo. No minä en tähän asiaan liity yhtään. No etpä vittu. Asiat niin. On niin vaarallisia, tiiä. Niin justi se joo. Oh, ainakin sen sininen. Ainakin pommoja sen on siihen. Sen minä voisin lehultaan sanoa, että älä vittu lähet tuolle pommilinalle. Vittu kun se tossa niitä vittu rakennetta. Onko tää pommikaveri? No, tää on just tässä pommikaveri vissiin. Tähän on niin mielenkiintoista. Mistä sä löydät tämmösiä ukkoja alta? Millaisia siis, ukkoja? Kun sinä lähet koomaan, ketään ei näy pohjoisessa koko aikana. Mut sitten kun sinä heräät, niin pohjoisessa vilisee ukkoja kuin vittu sammakkoja satella. Siis siellä on ukkoja kuin Mogadishussa keskellä vittu liinaa. Siis itse asiassa kyllä pohjoisessa pyörittiin. Ei oltu vaan kerhonneisessa. Itse asiassa kyllä tää vittuu kirjakieltä sinä luulet se, että mietin... Silloin kun miehet puhuu, niin pojat on hiljaa. Luulet sitä, että minä... Selvästi joku aloittaa. Hei, sijoit tässä siinä vaiheessa, niin kuin, sun pitäisi olla tässä kohti nöyrää poikka. Minä olen ollut aina nöy. Luulet sitä, minä en ole tiennyt, minkä verran ne on pyörinyt sinä aikana siellä. Ja mitä kaikkia ne on tehnyt. Minä en itse asiassa ole ihan hirveän varma, jos sinä olet koomassa, että tiedätkö minkä verran ja paljon. No luulet sinä, että meillä ei ole minkään näköistä kirjanpitto. Kirjanpitto? Ei. Ihan hyvin nuo äijät on... lisää tästä kirjanpitto. Jos minä katson meidän kirjanpitto, niin ihan hyvinhän nuo äijät on tullut paikalla ovella ja hyvin hyvin on tiliä tehnyt. Sitä minä en tiedä, minkä verran on ne kerhoessa hengailu. Mut sehän se teitä vittu haittakin aivan helvetisti, jos myö ei sinä kerhoessa hengailu ja olla teillä niinku valmiina taskutsekkeihin, mitä te tykkäätte tehdä. Ei, mutta... Milloin siihen vittu huhtala vittu... Milloin siihen huhtala oot vittu vajonnut taas niin? Milloin minä oon tehnyt sinulle taskutsekin alla? No, et sinä välttämättä, mutta teidän porukka. Niin on. Niin. Te tuutte meidän kerhoa, kun meidän porukka vittu vetää kessua siinä. Alla. Ryyppää, niin teidän porukka tulee vetämään taskutsekkiä siihen vittu meidän kerho että niin voi nyt jumalauta. Kuuntele, saanko selittää. Viimeksi kun mulla on ollut aseistettu henkilö kiinni, se oli eilen. Ja se oli joku täys 100% random perskärpänen jollekin henkilölle, ketä mä näen ekaa kertaa. Niin. En ole koskenut kyllä hänen aseen. Niin. Minä en tiedä, sinä houkut nyt vähän väärää puhua. Niin, no minä puhunkin teidän porukasta, en sinusta. Ja porukka pölli tos joku aika sitten yhdeltäkin tyypiltä 400 keilaa. Niin. 400 keilaa, mitä? Niin. Ei teillä hyvin mene ainakaan. No eipä tunnu menevän. Nähän nyt sussii meiltä aina asettiin vittu kaikki, jos teitä semmoseen sattuu olemaan. Nehän nussii puhelimet ja vittu kaikki, jos sattuu taskussa olemaan. Semmosia on tää niinku sini smurfiporukka niin sanotusti. Nyt oot kyllä ollut aivan hakoteilla tää asian kanssa. Tiedät se mitä? En kerro sulle yhden, ootappa siin. Me oli itse ihan tosissaan tulossa sinun. Vittu, mulla oletti hatusta. Ei mulla hattu edes päässä, miten vihokaa. Ja sinä haluaisit niin. Tulla pelastamaan minut, se jotenkin eskaloitu. Ei, kun me oli ihan tosissaan. Me oli ihan tälleen niinku mies pienessä sanottuna. Me olin tullut seiffaamaan sinua niiden poliisien kynsistä, että me oltais voitu jutella silleen niinku ihan rehellisesti näistä sinun vitun terrorismin ajatuksista. Että oot sinä joku saatana isiskaveri, vaan mikä vittu se on kehoot. Että sinä on tommosen vitun vannabipommeja yritetään, että pääsäätä jostain Mr. Masollista. Mä voin paljastaa. No kerro. Minä sitä ite kasaan, mä haisin ekasta kaupasta. Mistä hait? Ekasta kaupasta, mikä tuli vasta. Joo, no ei kannata. Mie voin sanoa, että se, jos sieltä noista pommeloista ei ole mitään, niin elää kassalle. Niin elää yritä räjättää ravintolla pommilla, mistä sit mistä mitään. Sanoinko minä, en minä oo ikinä yrittänyt räjättää. No vittu, kukahan se vittu oli kukaan sinne. Kuka se sitten oli kukaan sinne vittu ravintolla, mikä ei millään tavalla edes liity meihin. Millään tavalla, vittu, se ei ole mitään muuta kuin meikäläisen kiinteistöä ole se vitu ravintola. Niin mitä vittu työmme, että sinne ei ottaa saatana pommiloita asetelemaan, vittu idiotit! Itse vittu... se oli kyllä Har. Kuka oli? Har. Harri. Niinkä?
Niin, min. Täh? Joo. Joo. No miksi tää Harri sitten kävi asentelemassa niitä pommiloita sinne? Ai mit? Mitä vittua? Ota nyt vittu vaikka pastelitta, eläkä äänkytä. Puhu vaikka sanaa vittu minuutissa, mutta älä vittu äänkytä. No joo, niin mitä asiaa sulla oli? Niin, että kuka vittu, no, mitä se, kuka, kuka vittu se oli, joka asenteli niitä pommeja sinne vitun ravintolan puolelle ja miksi? Pomma? No ensinnäkin, mitään pommeja ei ole asennettu. Eipä varma. Mitäs vitu ne termitti pommit? Jostain tota, joo, ja ei sitä kyllä oikeastaan mitenkään asennettu. Minä heitin sen sinne lattialle. En minä tiennyt oikeesti jysähtääkö se vai ei, niin minä lähdin äkkiä vaan menen oikeasti oltu räjäytävässä. No mikä siinä sitten oli, niinku ideana, että sinne laitettiin semmoinen? Paljonkin ideoita. No niin, ollaan kerrottu. Ken vanhoja muistelee se... Miten se Dimitri aina? Muistatko sinä ollut? En kyllä muista, mutta se nyt ei varmaan liity tähän. Kyllä se jotenkin liittyy. Ottaako sä ajat asset käsiin, kun minun ei halua polttaa vittu röökin tässä, niin että se nyt, jos tottaan tapahtuu, niin tota... Ottakaa työ pysy kättä. Meinaatko sä, että minä aloin ottaa saatana ninjapotkia vetämään tässä kolmella? Ei sitä tiiä. Siellä renkka tulis. Onko kahdelle ukolle naama ja sulle suuhun vai mitä sä meit? Ei sitä tiiä, kato jos me eppäilet sieltä pornista kohta tulee varmaan jotta sun apujoukkoja, niin ei sekään ole uutta. Tälleen kun ollaan hevokutsissa vittu kenekkä tietämättömissä, niin jotenkin jännästi ne aina joskus on löytänyt meitä meikäläisiin. No niinpä justiinsa. Niin. No nyt ei kyllä löydä ainakaan. No niin, no se on hyvä. Niinpä justiin. Mutta ei liity teidän porukka, mutta jotenkin mulle on vaan semmos sattunut silleen, että aina jotenkin meikäläinen löydettä jotenkin sattunut näistä syystä. Mutta joo, niin et tosiaan niin tota ihan huviksen kävit sen pommin jättämässä sen piattoman ravintolan lattialle. No, siinä oli semmoinen tarkoitus, että jos se ravintola pistää sitä, että on boikotti ja muuttaisi jonnekin missä... Tiedätkö semmoiselle seudolle, missä on niinku muutenkin enemmän semmoisia huminataarisia ihmisiä sillä lailla, että niin, eli viittaat siihen, että olitte kateellinen siitä ravintolatoiminnasta, että oli hienoa ravintolatoiminta, että haluat no siis sen eteenpäin. En todellakaan ollut kateellinen mistään ravintolasta. No miksi vitussa te sitten haluatte, että se muuttaa siltä pois? Sen takia, että se on pohjoisessa. Sen takia, että se on pohjoisessa. Ajattelitko, että keskimmässä on hirveästi jotain ravintolapaikkoja vai mitä me tää? Kaikkialla muualla on parempi kuin pohjoisessa. No mikäs vittu pohjoisessa vikana? Se paikka on ihan mätämestä. Okei. Okay. Silloin kun me asuin keskimaassa, niin se oli vittu mätämestä. No onhan keskimaakin mätämestä. En mä nyt sitä saa. Jaa. Okei. Okay. Selvä. No siitä niin... Vesilaitoksesta. Mulle se huhtala, että me ei vittu tajunnut silloin kun se esitit sitä vitun vammasta, että taas sitten minäti esitit se vaan oli sellainen vitun vamma, niin silloin me oli aika valppana. Mut seuraavan kerran kun minä, niin luulet sitten me ei tajunnut, että vittu se, että luulet sitten että minä että sinä oletin, että sinä olet minun frendi. Minä on niinku vastikään niinku tullut takaisin. Kaupunki. Minä olen ollut vaan metahörinöissä sitten pitkän aikaa, kuule 1,5 vuotta. Niin. Joo, minä olin metafetafiini koukussa. No sillä me ymmärränkin, että miksi olet noin pitun määly aina välillä. Ja mitähän toi sitten meidän? No se meinasi ihan vittu sitä, että me olin rehellisesti vittu tulossa sinua tänään pelastamaan vittu poliiselta, niin vittu sinä tai joku vittu sinun määly kaveris vittu ampuu meikäläistä. Joo, elikkä basically. Ja ei Tulta ollut tarkoitus, mulle. Että minä olin vittu ottamassa sinua mitään kiinni. Kuuntele. No, kuuntele. Minä en ole vaikuttanut tähän ampumistilanteeseen todennäköisesti yhtään mitenkään. Minä en ole mitään käskyä tähän antanut. Ei. Ja sitten, niin kuin toiseksi, tämä kuulostaa siltä, että jos se on mun vika, jos mä en ole vaikuttanut asiaan niin yhtään millään tavalla. Niin. Eli basic, jos mun naapuri kusee mun vitun... mun puolelle pihaa, niin mä ajan sinne pohjoiseen ja syytä sinua siitä. Sitäkö sinä tarvitset? No. Väärää puuta haukut nyt. Sitähän te just syytätte mulle.
Ja kuinka niin? Kysy tän näin, että miksi, mikä sulla on meikäläistä vastaan? Oot vasikka. Okei, okay, miksi minä oon vasikka? Tämä selitettiin sinulle silloin pitkän aikaa Miksi minä oon vasikka? Sinä muutit vähän aikaa sitten, niin selitä mulle, miksi minä oon vasikka. Se oli se poliisikeissi. Mitäs minä oon poliisille sanonut? Ootas nyt, se meni jotenkin sillai, että siinä oli se joku Vincentti, joka otti syyt niskoille jostain sen muijan snitchauksessa. Ja poliiseilla oli sit isot epäilykset, että likaisesta poliisi. Ja sinä olit sitten vahvistanut tämän tiedon sanomalla poliiseille. Ei poliisiin voi luottaa, koska... Okei. Okay. En minä muista nyt sanaa sanasta tää. Kuka sitä likainen poliisi oli? Minä en voi valitettavasti tähän kysymykseen vastata. No kyllähän sinä ei tässä kohti vastaat siihen, että kuka sitä likainen poliisi oli. Minä olen vain juoksupoika. Minä semmosia. Kuka sitä likainen poliisi oli? Minä olen vain juoksupoika, en minä semmosia. Niin, kun sinä et tiedä tästä asiasta puoliakkaan, vittu. Puoliakkaan? Kyllä tässä on aika iso puoli. Joo, niin. Sanottako näin, että minä olin tuossa asiassa... Niin... Vasikka on aina vasikka, ihan sama vittu kenet se vasikka. Niin, mitä sinä teit äsken poliisien kuulusteluhuoneessa? Poliisien kuulusteluhuoneessa, niin. Haluatko tiedä? No kerro. Kerroin kaiken teidän MC. No niin. Se oli täysin vitsi, Allu. Tuota. Ne kysyi multa, mitä on tapahtunut. Niin. Ne sano. Niinhän sinä nyt sanot. Mitä? Sinähän just sanot sen. Sinä on mulle putkalle, että minä itseasiassa susta kaiken. Joo. Ja sinä sitten luulet, että minä oikein... Allu, meissä ei ole mitään samanlaista, varsinkaan tuota vasikka-ominaisuutta. Minä en kyllä vasikoinut yhtään kuuntele. Mitään. Se kysyi mulle. Kuuntele. Kuuntele, mitä mä kuuntelen? Kuka kuljettaa sinistä Centornoa? Tässähän se ollaan käyty jo asia aikaa sitten läpi. Ei ole käyty. Se et ole missä vaiheessa niin, sanonut kukaan sitä alussa te kysyitte, kuka kuljettaa sinistä Centornoa, ja vastasin Nikander. Nikander, okei. Okay. Pysyttekö te edes hereillä niin, tässä teidän omassa kuulusteluoperaatiossa, vai niin, soiko teillä pelkät smurfit? Kuutena. Sulla se Nikanderi on sitten varmaan itsekin vasikko. Nikanderi on varmaan itsekin vasikko. Kun mä olin menossa hakemaan Allua putkalta, mä olin menossa sivuovesta sisään, niin Nikanderi näki sen, ja sen jälkeen siihen tuli poliisi. Olet menossa putkan ovesta sisään. No vittu, minkäköhän takia, jos vittu oot menossa putkien ovista sisään, niin minkäköhän takia siellä vittu on poliisi? En mä ollut aloittanut sitä irkantia, mä olin vasta kävelemässä sinne päin. Sinne Centornoa ja ohitte. Sen jälkeen sinne tulee poliisit. Kuule, keksin vähän jotain enemmän konkreettista asiaa tästä. Niin. Olen poliisiaseman ovelle menossa tiirikkoilla, niin minkä takia poliisin näkee? Mutta tässä muusta aiheesta on kyllä jotain faktaa, että tää on nyt aika BS. No, ei ihan mulle vitu yksi Mikkeli. Mutta kun sinä et, niin kuin siis... Siis olenko minä nyt tässä, niin kuin, tässä asiassa? Se, mistä me keskustelemme. Haluatko sä, että mä selitän sulle loppuun? Turpa kiinni nyt, vittu, kun minä sulle puhun. Ajatteletko sinä, että minä olen tässä vitun asiassa, niin vitun iso tekijä siinä vitun likaisessa kytän hommassa, että vittu teillä on vittu syytä vittu vetää tämmöstä 4 kuukauden settiä tähän. Siellä on ihmisiä. Minä tiedän vittu ihmisiä, ketkä on antanut vittu enemmän tietoa kuin minä. Minä on antanut vittu poliisille ihan vittu kärpäsen paskan verran. Ja työ kaikki vittu syyllistätte vittu meikäläistä, että minähän se ole vittu pääpahis tässä vitun koko keississä. Niin nyt vittu herätkää. Sinä et vittu edes ollut täällä silloin, kun tää vittu koko keissi oli. Mitähän vitun väliä silloin, että onko mä ollut täällä silti? No kyllähän sillä nyt on pikkusen väliä! Jos mä pyörin jossain porukoilla, niin mitä sitten? Silloin kun tapahtuu jotain, silloin kun sanotaan, että joo, tää vasikka on tehnyt tällaista ja tällaista, niin sanonko mä vaan, että joo, en kyllä itse asiassa ollut mestoilla silloin, kun se teki. Ei mitään, että mä lähden tonne mummolle kahvittelemaan siksi ajoin.
Niin. No ei vitussa. Niin, kun sinä et edes vittu tiedä koko miin. Eipä ole, että vittu teidän porukasta ei suuri osa edes tiedä vittu, miten se on mennyt kokonaisuudessa. Allo. No, kerropa mulle, juu. Kun sinua kuulusteltiin tästä asiasta, se oli niin. Minä, joka sinua kuulusti. Sinä, joka minua kuulusteli. Vittu, se oli kyllä ihan vittu Big Mani, mikä minua sinä kuulusteli. Ei, ralliradalla. Ralliradalla minä, se olin minä. Ai, no sehän nyt oli vähän aika sitten. Ei me nyt tästä asiasta puhuta. Ei me puhuta tästä asiasta nyt ollenkaan. Ei, mutta silloin käytiin sitä samaa asiaa myös mun mielestä. No niin, varmaan käyttikin sit... vittu, kun tämä sama asia nyt on vittu paisunut vittu semmosen mittakaavan, että tässä on enää mitään järkeä. Niin. Me voin sanoa sen, että mitä poliisit on tiennyt, niin se on suunnilleen 5% se, että mitä poliisit on tiennyt sitä koko keissistä. Ehkä maksimissaan 10. Ja se on voi voi vittu siinä kohti, jos jollain nyt on tullut kakkahoussu. Sillä sitä minä en voi korjata. Totta kai minä tekisin asiat toisin ja voisin nyt valita. Minä en voi siihen asiaan enää millään tavalla vaikuttaa. En voi, vaikka haluaisinkin, niin en voi tällekin vaikuttaa. Tällekin katumus on vähän liian myöhäinen kanssa. Niin, niin onkin. Siinä on ihan oikeassa, että myöhäistä se nyt on katua. Se on ihan oikeassa. Eikä se homma mennyt niin, että poliisilla ei ollut vielä mitään... Poliisilla isoa oli, poliisilla... Niillä oli hajut, mutta niillä oli, sinä olet niillä... vielä sanonut... Ei, että... ei, minä olin siinä keississä, niin kuin minä olin semmoinen kärsipäisen paska siinä keississä. Selkeä homma. Niin. Miten vaan, Allu? Ihan miten vaan. No niin, mutta kun teille... Asia on no, näin. No, minä en olet tiedä. Aivan oikeas. En. Mitä vittu lyö sinua kohta? Et sinä vittu mulle länkytä vittu jotain tommosta, että minä olen oikeassa jossain tässä asiassa. Kun sinä et ole rehellisesti sitä mieltä. Vittu sinä olet huhtala tyhmä! Kuule, Allu, tää asia ei johda yhtään mihinkään. Sano sitten, kuka se on se Big Snitch sitten. Vincent ja sen muija vaan. Tai ex-muija, mikä on. Joo, sen tuu sä ootte varmaan ihan itse selvittää. Varmaan ootte selvittänytkin. Eikä se on jo tiedä. Niin. Niin mitä vittua työ minuun enää syytätte vittu tommosesta asiasta. Ei tuo nyt alkaa mennä niinku ihan vittuun. Ei tuossa enää mitään järkeä. Onko, siis sanottako näin, että onko se niin mitään järkeä, että ruvetaan ammuskelemaan teitä, kun työ tuutte paleettoon tai työ ammuskelette meitä, kun me tullaan eteenpäin. No joo, työtte on itse asiassa, nyt jos on rehellisiä olla, niin työtte on... Eikö sinulla ole... Et saa keskettä. Työtte ei edes ole itse asiassa ampunut meitä nyt viime aikoina, kun me ollaan oltu etelässä. Ja siitä hatun nosto, en minä sulle nosta hattua, sinä olet sen verran määrinkaveri, siihen on mut vittu aina kun tilaisuus tulee. Mutta esimerkiksi Nikantari osasi tänään käyttäytyä ihan helvetin hyvin. Jaa, miten se käy? No ei siinä ollut mitään, siis tota... Nikkeen kanssa soitettiin tossa ja se tiesi, että meikäläinen on etelässä ja sitten se tuli itse naamatustenkin tohon ja... Joo, sitten mulla on kysymys. Kysy. Muistatko sä mikä auto sieltä lähti? Ei, mistä? Mä en edes jaksa enää. Mistä? Mistä lähdetään? Joo, Nikanteri on kyllä ollut. No, saanko minä vähän jaloitella, kun alkaa vähän heikottaa tämä jatkuva seisomin? No, kävele pois. Minä en oikeasti ollut enää kohtaa keissä. En miekkiä ole kestänyt sinua kovin kauan aikaa. No joo. Eli... Joo. Oisinpa niin kuin Nikanteri. Nikanteri on kyllä oikeasti hieno mies. On, no, se on. Itse asiassa ei mulla Nikanteria vastaan ikinä ollut yhtään mitään. Ja ei mulla, me ei pysty Niken kanssa juttelemaan ihan milloin vaan. Ei mulla niinku siis, me on digannut sitä ihmistä aina. Joo. Sinusta minä en oo kyllä digannut oikeastaan ikinä. Tosi harvekseltaan olen kyllä oikeastaan tekemään sitä digannut. Me on digannut Nikanterista ja sen toimintaperiaatteesta aina. Joo. Ei mulla esimerkiksi, jos
lähettää niinku sille henkilökohtaisen linnalle, ei mulla on Nikanteria vastaan yhtään, ei mitään. Kyllä. Mutta... ihan vaan tälleen niinku... voidaanko muistella hetki aikaa nyt omistaa tälleen 2 minuuttia menneille? Mä haluun niinku... totta kai. Niinku tän päivän menneistä. Totta kai. Onnistuu. Mikä oli se sininen Centorno, mistä te puhuitte? En minä tiedä siitä mitään. Jokuhan näistä sitä puhuu. Niin. Sä puhuit se pyörii. Centorno. Niin, se pyörii siinä. Palua ammuttiin ja... jaa, sininen Centorno jaa. Pyörii. Vittu, kuka sen omistaa? Ei se on sinä, kuka se omistaa. Sinisen Centorno vai? No Nikanderihan se omistaa. Niin. No joo. Se lähti jahtaamaan mua, kun mä lähdin siitä alun revolterilla. Lähti jahtaamaan, seuras hetken, jäi pois. Sen jälkeen oli menossa vapautta. Elikkä tarkoitat sinä sitä, että Nikanteri ampui meikäläiset tänään? No, en nähnyt kuka ampui, mutta... eikö me kysyi Huhtalalta tätä? No, en tietenkään mitään tommosta meitä. No niin, eli rivien päästä vaan vaan. Niin, taas se ollu. Voi saa. Se on... lähti istuun vankilaan. No se on joo, kuit. No niin, no siis ihan selväskin. Joo. Niin, mutta mitä paskaa sä oot sille sitten syöttänyt? Voisitko sinä vähän niinku perustella tätä niinku äänensävy, millä sä puhut minusta? Että sinä puhut, että mulla ei ole yhtään mitään faktaa, mutta sinä sanot, että minä ammun aina, kun minulla on mahdollisuus. Ja tapaan suoraan vittu kai. Mihinhän tää sun toiminta-ajatus, periaate perustuu? Mä en niinku oo ihan perillä tästä alueesta. Voisit sä vähän selventää mulle lisää tätä? Voin selventää. Tosi paljon ponkki tällä selventää. Meidän yhteydessä historia. Ja meidän yhteinen historia liittyy siihen, että silloin kun minä olin vielä KM:llä. Joo. Siis silloin minä sulla... tapaan kaikki aina. On no niin, niin, kaikki. Niin, se oli sulla silloin periaatteena. Mä en tiedä, että oottais sä oot siitä sen verran ihmisenä. Ihmisenä kasvanut, että ei käy näin. Pysy sanojas takana alun. No. Sanoit tänään, että mä en ole muuttunut yhtään. No et todennäköisesti, vähän vaikuttaa siltä, että et ole muuttunut yhtään. Ja nyt sä sanot, että sä toivot, että olisin. Niin, minä toivon sitä, että sinä et ole muuttunut, mutta vaikuttaa siltä, että sinä et ole muuttunut. Niin. Oletko sinä muuttunut? Minä olen kyllä, tämä on kyllä mielenkiintoinen. Oletko sinä muuttunut, minä kysyin. Minun mielestäni on aina ollut samanlainen, mutta en minä kyllä aina ole ollut se, joka on ensimmäisenä luodin liipasimen vetäjä. Eikö liipasimen vetäjä? Uskotko sen tuohon itsekkiä pitää? Totta kai mä uskon. Joo. Ei niinku... voi saakeli! Ei, kun sinä käydät sen selän tänne päin. Kyllä sinä lyö minua. Ethän lyö. En, mutta... mitä? Ai, että kun helpot. Ajattelin, että sulla on hankalaa ollut. No joo, on ollut kyllä. Mä... kun saavuttiin tänne, mä pyysin, voisiko ne avaa. Ai voi. Joo, sulla onkin vähän helpompi hengittää. No joo, oo. Niin. No mites tää nyt, niinku tää tilanne on sinun mielestä niinku ylipäätään kokonaisuudessa on niinku mennyt? Ja meillä on niitä... tilaa? No tää tilanne on niinku meidän kanssa niinku ylipäätään. Ylipäätään niinku... mikä se teidän MC:n nimi on? Niin, mutta tähän minä just sen... vai... niin, tähän minä just sen niinku vähän niinku haen tässä takkaa, että tota... Devil's Angel. Niin, no... kyllä minä oikeesti. Niin, no miten tää on sinun mielestä nyt mennyt? Mitä sulle sanottiin, kun sinä menit tuohon porukkaan, että niinku... minä en kirjoita mulle yksityiskohdista mitään muistiinpanoja, mutta kyllä minä aika perillä oon. Minä oon yleensä ollut aika perillä niinku kaikesta, mutta ei se niinku tälläi... paljonkaan ollut kello? Kello? No ei minun tarvi kvittää kelloja tässä vaiheessa kautta. No joo, mutta on kumminkin aika myöhään, niin tiedätkö, aivotkin alkaa olla vähän narikasta. Ai, no mulla yleensä ne aivot on narikassa kelloajasta, se sulla on riippumatta. No joo.
Mut miten tää niinku tää kokonaisuus on niinku sinun mielestä nyt sitten mennyt? Kokonaan. Niin. Teitä on kielletty menemästä etelään. Joo, miksi? Niin te täyspäiväisesti provoatte sillä, että te menette sinne etelään ja jäätte sinne hengaamaan ja teette jotain... Ai, se on meiltä provokatiivista toimintaa, että kun me mennään sinne etelään. Että ihan kiusallaan sitä tehdään niinkö? No joo. Okei, te olette ymmärtänyt tän näin niinkö? Ilmeisesti kyllä. Okei, selvä. Joo, ei tehdä sitä tahalla. Ei meillä ole mitään keskisuorien näyttöä. Minä olen sanonut tälle ennenkin, että ei meillä ole mitään tarvetta näyttää teille mitään keskarja sillä, että me tullaan etelään. No joo, välillä se vaikuttaa sillä. Niin, kyllä me ymmärrän, että se välillä saattaa vaikuttaakin sillä. No joo, ei se tietenkään niinku ihan joka ikinen kerta. No ei se tietysti joka ikinen kerta. Ei se tietysti joka ikinen kerta, kun teet joka ikinen kerta meitä sieltä pongaa ees. Tai minä olisin helvetin huolestunut siitä, että joka kerta meitä pongaa sitten sillä. Ai siis mit? Joo, ihan sama. Niin, jatka. Eipä mulla oikeastaan mitään jatkettavaa tahoa. Niin, ootteko te ajatellut, että se on meiltä jotain niinku keskisormen näyttö se, että me tullaan etelään? No suorastaan niinku näyttäis keskisormen. Joo, no, siitä nyt ei oo kyllä joku se, että... No joo. Ei me tulla sitä kiusallaan teille tekemään. Wanted dead or alive. No, mie en tiedä, pitäisikö minun tehdä sulle vittu samaa paskaa, mitä teidän porukka on tehnyt meidän jätkille vai? Se on minun mielestä, se on mulle meikäläisen periaatteita vastasotti aika vitun pahasti se, että mitä me työt on tehnyt meille, niin mitä meidän pitäisi tehdä teille. Mie en oikeastaan jaksaisi lähteä siihen. Tuo on niin vitun... Ai siis mitähän tää nyt meinaa? No se meinaa ihan vittu sitä, että vittu jätetään viinitiloita käsirauhassa kävelemään, vittu tullaan tiloille imurjaan taskut. Ihan vittu tuommoista... Tuo vittu on jättänyt viinitiloita. No vittu lukaritarihan se jätti silloin, kun se vielä kuuluu. Ei kuulu ehkä enää teihin, mutta silloin kun se ei kuulu, niin vittu jätti jonnekin viinitiloille vittu käsirauhassa kävelemään. Ja imurojaan taskuja ja minkäkään niin. Minkäkään takia tommonen ukko ei oo enää. No minkähän takia, joo, takia, me kuulin, no... tästäkin me kuulin, voit korjata jos on väärässä, mutta sen takia me kuulin, että kun teillä on tärkeetä pitää vittu täydet rivit, mutta koska teillä on nyt varaa, kun sinne oli tulijoita, niin oli varaa niinku heittää ukkoja pihalle. Tämmösen homman kuulin, korjaus on väärässä. Luka Ritari kuuluu teidän porukkaan jossain vaiheessa. Ja nytten kuulemma oli kuulemma varaa valita. Niin ei meillä jumalauta MC:stä potkita vittu ketään pois sen takia, että nyt on varaa valita. Minä en ota kantaa siihen kukaan aina sanonut, mutta oma henkilökohtainen mielipide sitä lukaritaan. En ole hirveästi sen kanssa ollut tekemisessä sen takia. En niin. Itse erimielisyyksien takia hänestä oikein tykkään. Joo, en minäkään. Hirveästi en niinku liputa kaverin kohtaan. Mutta se, että jos ukko on tehnyt jotain tollasta, että pudottanut kävelemään ainakin viinitarhan, niin eikä sillä ole ihan syynsä, että se ei ole enää missään porukka. Eiköhän... Ei sillä siinä vaiheessa ei tunnu olevan mitään merkitystä, kun sitä teidänkin äijille kerrotte. Niin ei ollut mitään merkitystä. Vailla. Iltoja. Ei ollut mitään merkitystä. Ai mitä sä tuolla meinaat, mitään merkitystä? Ei sillä ollut mitään merkitystä siihen, että tyy tiestä sitä, että Lukaan ritari on laittanut meidän äijää kävelemään jostain viinitältä käsieraavasta. Ja sinä huhtalat meikäläisen hyvin tunnet siitä, että minä en oo ikinä laittanut vittu jampoja kävelemään yhtään mistään käsieraavassa. Vai tikkaa... Ei kyllä itse asiassa tuu mieleen. Niin, tikkaasitko sinä siitä, että minä olet sinut käsieraavasta sitä kävelemään? En laittas, vaikka se... Voisi tämän kaupungin vittu molkuun ihminen, niin en tekisi sitä. Siltikään. Aina no, ehkä silloin justihin jos... No ei ehkä nippanappa vois olla jo ehkä siinä ja tässä. Mä en oo ite ollut listoilla kertaakaan samaan aikaan Luka Ritarin kanssa. Ja se on ihan helvetin hyvä. Tää, siinä voidaan olla kyllä samaa mieltä, että en kyllä arvosta tommoista juttua yhtä. Ja tiedänkö lähtet sinäkään arvosta? Niin, en arvostakaan.
Mutta jos koet tarpeelliseksi kostaa minulle sen, että joku ukko, joka on lentänyt toilailujensa takia menemään. En minä sitä sulle kosta, en tietenkään kosta. En minäkään niin apinaa. Mikä se lukaa sitten nyt jo? Oho, se on näitä jo entisiä olleita ja onneksi nää heräs vittu järkki sen jollain tavalla, että se ei enää kuulunut näiden porukka millään tavalla. Joo, paskahousuhan on kaikki, mitkä täällä kylässä leikkii jotakin mestaria. Sitten kun antaa pikkusen lyö revolverin perserreikää kohti, niin ne on hiljaisia. Kappojat tuota keskimaan järvi. Sompojat, se on mestari. Se on mulle hyvän näköinen jorpakko. Oh. Eikä ookki huuttaa, tukka sekin kattoo. Eikä oo hyvän näköinen rapakko meille sinne. Minä oon kerran upottanut yhden miehen tonne järvelle. Joo, upottanut monta lassiverkin. Minä pudottin lassiverkin tonne järven pasille. Jaa, kuka se se jamppa oli? Se oli vasikka. Ai, oliko se vähän samanlainen vasikka kuin meikäläinenkin oli? No, vasikoi poliiseille. Niin. Itse asiassa se halus ostaa multa aseen. Mä myin sille. Sitten kuulemma se oli mennyt taksikuskeja uhkailemaan. Sitten sinne tuli poliisit paikalle, kun ne taksikuskit soitti. Ja ennenkö poliisit oli edes sanonut sille sanakaan, niin se oli huutanut. Se oli huhtala, se oli huhtala, se oli huhtala! Niin me sitten pistettiin sen aikaan niinku siihen tänään putkassa poliisille. Niin, että haluatko sä, että mä kerron sulle tasan tarkkaan, mikä keskustelu siellä käy? No kerro itse asiassa tosi tarkkaan. Mä sanoin, että minä en oo paennut poliisia, kun se sanoi, että mä oon paennut poliisia ja ajanut törkeitä ylinopeutta. Sitten kysyi, että kuinkas näin, että täällä lukee, että jos sinä et ole välittömästi tullut, kun sulla on kuitenkin ilmoitettu tulevasta putkatuomioon. Niin mä sanoin, että enhän mä siinä mitään painoa, että se oli hullu pyssytilanne ja minä menin maan alle piiloon, sitten alkoi pelottaa niin hirveän. Sitten se sanoi, että no tottahan toi on ja nyt et ollut mitenkään pistänyt vastaan tai mitään. Että no mitä sinä sitten sanoit sen konstaapelin ja minun kuulen sille poliisille? Konstaapelin ja minun kuullen ja sinä olit siinä ja sinä sanot jotain. Mitä sinä sanot sinne? Minä itse asiassa taisin sanoa sulle, että minä kerron kaiken teidän MC:stä hänellä, mutta arva kerronko, no en kerto. Niin. Vähän vain vitsailin sulle. Niin. Meppäs polville siihen. Mees nyt pyydet. Joo. Ai. No joo. Tiedätkö mitä? No mitä Aalto? Oot sulle ei kiire minnekin, me ollaan tässä nimittäin seurannut 2 tuntia tälle. Sä oot kertonut myös tuommoista juttua poliisille, niin me nyt otellaan tässä. Mitä juttua mä oon kertonut? Se just jos sä kerroit, että me oon sieltä kerronut kaiken MC:stä, niin nyt me jutellaan sitä 2 tuntia. Mä sanoin siinä sinun kuulen, että niin. Kerroin kaiken MC:stä, mutta niin. Todellisuus ei vastaa tekoja. Niin. Tiedätkö, oot sä kuullut minun mottoa? Ai mitä? Vain pelkuri maksaa velkansa. Minä en nyt ihan ymmärtänyt. Kellekin. Sä et nyt ymmärtänyt tätä asiaa. Minä sanoisin humoristisessa tarkoituksessa sinulle, niin kuin sinä sanoit minulle, että sinä raiskaat minut, mutta tuskin oot oikeasti pistämässä sun vitun kulliin mun perseeseen. Kai sä nyt sen tajuu. Hei vittu, palot palkki, mutta ihan olen yhtä teetun. Humoristisessa tarkoituksessa oli sanottu. Niin. Vai sanoitko sä sen tosissaan? Niin mua jumala, 215 vittu. Mikä sinun nimi on? Raadi, niin vittu meidän alertit jäi saatana. Huhtala kuka? Ei, me ei sitä meinannut, että meidän pitäis tässä niinku, en meitä tässä tosissaan, mutta me onhan tehnyt vähän samaa sulle, kun työtäitte mulle joskus. Mitä vittu? Niin, olisiko kiva nyt olla siinä polillaan 2 tuntia, höpötellään mukavia. Osko nais? Tuntia. Niin, 2 tuntia. Olisiko hyvä? 2 tuntia polvilla. Joo, minä oon ollut 2 tuntia kotakuinnin polvilla ja jutellut vittu samoja asioita. Niin, mitenkä se menikkä nyt se? Otakko mie nyt enää, niin... Mitä sä sanoit sille poliisille sillä putkalla? Se kerrot jotain hommiloita. Se kerrot meidän MC:stä jotain.
Se ei kerrot meidän näistä liivilöistä jotain, niin alahan nyt kerrottu. Ai mitä minä olen kertonut? Niin, en niin. Yhtään mitään. Et yhtään mitään. Se just sanoo, että se just se mulle sille putkassa sanoo, että se kerrot kaiken meidän ämisestä. Kyllä, humoristisessa tarkoituksessa. Niin, humoristisessa, niin. Kun sinun se peppuraiskaus juttu. Että ei se ollut humoristisessa, meidän peppuraiskaus homma yhtään, millä tavalla. Mä pääsikö se raiskata, mutta... No, älähän tiiä. Kuulas kaveri snitsesket tisses. Niin. Tää patee enemmän teidän kerhoon kuin muuhun, mä en vasiko mitään. Mitä niin. Sinä just sanot? Sä itse sanoit, että sä oot vasikoinut 10%. Päästä Tapio vähän. Mä sanoin sen perusteella. Mä sanoin täysin sen perusteella. Oi, älä nyt tän lyö. Joo, menen vaan takaisin siihen polvilleen sitten. Takas polvilleen, kunnioita. Kunnioita herrat. Niin, tätä paskaa se oli mulla. Jaa, Nikos. On tästä jo 3 kuukautta aikaa, mutta olette jaksanut tätä samaa leikki aika kauan. Se on homma. Niin. Joo. No minähän se oli jo, kun kasa piti 2 tuntia palvelua. Ei, et ollutkaan, mutta ei sillä ole mitään merkitystä, te olette samaa porukkaa. Tämä sama homma kuin minähän se on, mikä tässä on niinku niin on ollut pääpaisi, koko jengi kärsi. Minä oon kahtonut kun prossuja ammuttu päähän vittu tuolla. Minä oon kattonut kun sinun prospektit ammutaan päähän sen takia, että ne on itse alkanut helmaa aseen kanssa ilman syytä. Juu, ei kato, tää oli ennen aikaa sinua. Selkeä homma. Niin, mutta kun sinä edelleen olet sitä mieltä, että ei sillä ole mitään merkitystä, mitä oli ennen aikaa sinua, kun sinä et sillä mitä jengi sanoo, niin tähän koskee nyt sinuakin, koska meidän jengiä on hakattu silloin ennen kuin sinä olit koko jengi siinä jengissä, mitä sinä edustat. Niin just sinä äsken sanoit sen, että sinä kyselit siinä vaiheessa, että oliko tämä nyt siinä vaiheessa, kun minä olin tässä vai enkö ollut. Just sinä itse sanot näin. Mikä vittu, kun ei oo mitään salaisuutta? Kuka sitä porukkaa johtaa? Mikä se porukan nimi on? Johtaa? No, Nikanderi varmaan, se on vähän niinku semmonen... Varmaan! Jota asiaa on, niin kyllä sitä ku... No en minä tiedä, onko mitään yhtä johtohahmoa. Yhdessä me aika lailla päätetään asioista. Niin mikä se porukan nimi on? Varmaan isoin ääni. Vittu, ala kertoa se. Ei oo mitään vitun nimeä. Koska te tajuatte, ei ole. Ei oikeasti ole. Nimettömät, no niinkö? Sano, missä te toimitte. Missä me toimimme? Missä teidän tilat on? Teillä on kummakset tilat siellä. No on tuolla noin markkakerhon vielä. Ja ne kans on siellä. Onhan ne tilat. Monta teitä siellä on? Toi toinen oli justiinsa näyttämässä, se oli niitä tiloja. Monta teitä! Joo, pidät turpaskin, minä kysyn monta teitä te siellä on. 15. Se on kaikkien nimi. Kaikkien nimen. Joo. Ottako... Joku ottaa ylös. Hän herra, otaks ylös sieltä kaikki. Tätä yksitellen otetaan. Tää ei nyt mulla oikeastaan sillä lailla kuulut, mutta mä ajattelin, että jos tää jengille kuuluu, niin... Kaan vihko Essi. Viisi no kohtaa vaan. Joo. No niin, kerroppa kaikkien nimi, ketä siihen kuuluu. Ensimmäinen. Nikanderi, joo. Nikanderi. Huhtala. Joo, Huhtala. Odella. Sanois, kun oot valmis. Pinkman. Ole hiljaa, Pinkmani. No niin, nyt turpaksi kiinni, ennen kuin hän sanoi, että hän on valmis, että hän on kirjan. Sano vaan. Noni, Sali. Mikä? Sali. Salin. Sauli. Onko se salakkareista oleva äijä vai? Sano etun nimi. Mikko.
Niko Salin. Niko Salin. Salin. Joo. Niko. Joo. Oh. Kiffa. Joo, selvä. Ei oo enää, nyt on lähtenyt pois. Lähti menemään. Pois menemään. Oh. Sai tarpeekseen. Nouse ylös. On niin helpompi ampua sinun polvilumpioon tästä, kun sä oot ylhäällä. Minkä takia sä ammut mä polvilumpioon? No en oikeesti ammu, jeekku. Jeekku, jeekku, oli en minä nyt sinä. En, tosissa sinua ammu polvilumpioon. Jeekku, jeekku oli. Hyvä, että oli jeekku. Huhtola hyppää kyytti ja lähettää vittuun tältä. Noni, mennä sinne. Menkkä vaan minne menette. Eihän tuolla menettää. Haluu. Mihinkä sinä haluat? Ei, mulla on oikeastaan. Mitä pois on? Täällä. Sieltä mennään, mihinkä mennään. Vaikka toi on lähemmällä varikolle, se on niinku ehkä lähemmällä, missä on mitään. Missähän täällä on lähi varikko? Joo, no tossa pohjoiskaupungissa, tossa salujäät ja varikko ja veen. No, tää oli oikeastaan sulle sen takia, että mitä minä en joutunut kokemaan. Mitä keskustelua? Niin. No joo. Se on kertonut teidän porukalle semmosen tarvas, että sillä on ihmiset, me on sanottakaa, että me on niin pieni kärpäsen paska siinä asiassa, kun tuo asiassa, mistä tää homma on lähtenyt, että nyt kannattaa ehkä pikkusen ehkä soittaa herätyskelloja tässä, kun teidän porukassa. Eikö se olisi niinku helpompi vaan niinku kertoa, mikä se sitten se oikea asia laita, jos tää on väärässä? Oho, minä sitä en yrittänytkin kertoa, mutta kai ei tullut kiinnostunut. Et se vittu tulee sieltä vittu, saatan, aah, sehän lenti pois. Oohan minä sitä ei yrittänytkin kertoa, mutta ei oikeastaan niinku tullut kiinnostunut. Se on ihan sama mitä minä juttelen, se on ihan yks mikkeli. Yks mikkeli tässä kohti kulma. Niin mille tallille se? Me ei ääsy tuohon Pekkerille. Vasemmalla varikolla. No joo, Pekkerikin. Ota sen purana siihen, mitä minä löysin, kun olin varmaan auttaa jonkun verran. Ei oo niin paha, mitä työtätte mulle tänä päivänäkin vittu. Ja minä olin ihan vittu oikeesti tulossa vittu sinua auttamaan vittu sinne poliisiin kanssa. Niin vittu kaverit vittu ampu jollain saatanan perseriijällä. Idiootti. Tai idiootit. Paremmin sano. Oliko se muuten Nikon tärkeä, kuka minua ampui? Veikkaisin, että on, mutta en ole ihan 100% varma. Jaa. Mä uskoisin näin. Jaa, ja minä olin oikeesti tulossa sinun vittu seippaamaan niiden poliisin kysymystä, että olisi voitu jutella niin kuin asiallisesti. No joo, en minä mitään ampumiskeskustelua. Tääkin keskustelu meni tavallaan teidän homman takia, mitä te teitte, niin tää piti vetää tälle. Et sinä Huhtala, no, et sinä Huhtala on niin tyhmä, mitä sinä esität olevasi. Kiitos. Et sinä ole niin idiootti, mitä sinä aina välillä vähän esität. Ja ei mulla oo oikeestaan niinkun... No... Sanottakaa, että meni Nikanteria arvosta aika helvetin paljon enempi kuin sinua. Äläkä nyt loukkanut tästä. No en tietenkin. Niken kanssa mulla on ollut aina helvetin hyvät välit ja näin päin poikki. Mutta tota... Niin, en tiiä. Katsotta mihin nää hommat johtaa sitten. Pitääkö meidän joka päivä paakutella toisiamme vittu jo päittää lyijyä ja laske sitten niitä
pateet on tosi. Pekkerin tallilla. Niin, niin tota... usko. Niin. No en tiedä, se vähän riippuu teistä. Et sinä ole idiootti. Ei Nikkikään ole mikään idiootti. Pinkmani tuntuu olevan ihan täys kokopäiväinen apina tai simpanssi. Alanko se no, minusta siltä tuntuu aina välillä? Minä en oikein tiedä. Mun mielestä Pinkmanin vaikuttaa ihan hyvälle tyypille. Aluksi mulla oli kyllä, mä ajattelin, että se on ihan paskaa. Se on... se vähän riippuu, että miltä katilta sitä kattoa näistä kaveria. Mulla ei oikeastaan niinku, ainut ketään mulla on niinku, ei oo missään vaiheessa mieli muuttunut ihmistä kohta, niin on tota... Toi... Nikanteri. Ei mulla ikinä ollut sitä ihmistä vastaan ikinä yhtä mitään jo. Mie on pystynyt aina senkin kanssa ihmisen kanssa keskustelemaan kaikki asiat niinku ne on. Sinun kanssa en oo pystynyt keskustelemaan kaikki asioita niinku ne on. Mutta et sinä ole enää ihan niin idiootti, mitä sinä joo. Olit silloin aikoinaan, silloin kun minäkin olin vielä KM:llä. Otan tänne taakse vähän piilompaa. Joo. Jep. Turvallista matkaa. Se, joka avaa meille takaa. Hyvät illanjatkot. Jep. Heippa. Kiitos.